Kimppisen koulun 1-2-luokkien väliarviointikirjaa täytetään 2 ensimmäisen kouluvuoden aikana. Väliarviointikirja sisältää äidinkielen ja matematiikan edistymisen arvioinnin. Tästä käytämme termiä vesitornimalli. Oppilas arvioi kyseisen matematiikan tai äidinkielen tavoitteen osalta osaamistaan värittämällä palkkia yhdessä opettajansa kanssa. Matematiikan ja äidinkielen edistymistä arvioidaan jatkuvan edistymisen seurantana 2 vuodessa 1. ja 2. luokan aikana. Väliarviointikirja sisältää myös laaja-alaisen osaamisen arvioinnin. Keskeistä laaja-alaisen osaamisen sekä matematiikan ja äidinkielen tavoitteiden arvioinnissa on yksilöllisyys ja vuorovaikutus opettajan kanssa. Opettaja ohjaa, kannustaa, antaa realistista, yksilöllistä palautetta ja kehittää oppilaan edellytyksiä itsearviointiin. Vahvuuksien 4 apilassa oppilas pohtii omia vahvuuksiaan yhdessä huoltajansa kanssa. Väliarviointikirja käy kotona nähtävänä 2 kertaa vuodessa. Vuosittaisessa arviointikeskustelussa keskustellaan yhdessä oppilaan, huoltajan ja opettajan kanssa niin matematiikan ja äidinkielen tavoitteista, laaja-alaisesta osaamisesta ja vahvuuksien 4 apilasta. 2. luokan arviointikeskustelussa huomioidaan lisäksi siirtymä 3. luokalle.